återigen med kilpailu on käsilman mukainen. Lopp 4, 65 pelissä första avdelningen kördes programmeligt. Lähtöauto liikkeelle starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Hyvin liikkeelle 1 Artti Kelsa puolustaa johtopaikan. 3 Big Sexy Deli tulee sen tuntumassa kääntää johtavan taakse. 4 Sunrise Surprise ja toista rataa ja kolmatta kiertää lähdön suursuosikki 5 Graceful Swamp. Ja Graceful Swamp on johtavan rinnalle ja vaatimaan kärkipaikkaa. 1 Artti Kelsa jonkun aikaa sille ainakin vastaa, mutta kun mennään takasuoralle suosikki hakee kärkipaikan. Pahoin laukkasi 2 Cocktail Princess ja jäin muista todella paljon. 5 Graceful Swamp on kärkipaikalla ja se avaa puolikkaan aikaan kolmivuotislähdössä 11.0. Kesäisiä vauhteja mennään ja kolmivuotiaat kyseessä. 1,5 kierrosta matkaa maaliin. 1 Artti Kelsa seuraa johtavaa. Sitten 3 Big Sexy Deli tulee sisärataa. 3. jonossa 4. Sunrise Surprise. Sen takana 6 Tornapullo. Ja muista paljon jäänyt 2 Cocktail Princess. Ollaan kartumassa etusuoralle ja vauhti on tuon rajun avauksen jälkeen rauhoittunut. 6 Graceful Swamp on kärkipaikalla. 1 Artti Kelsa seuraa johtavaa ja 1000 metriä mennään nuorten sarjassa kolmivuotisessa lähdössä aikaan 16.0. 2:1 toinen puolikassa. Viimeinen kierros käynnistyy. 3 Big Sexy Deli on 3. sisällä, 4. sisällä, 4. Sunrise Surprise ja 5. sisärataa 6. Tornapullo ja paljon rakkaa numeron 2. Cocktail Princess. Tallikarteesta on 8,5 metriä matkaa maalina lähdön suursuosikki. Kierroksen pankki 5. Graceful Swamp jatkaa kärkipaikalla. 1 Artti Kelsa on johtavana takana. 3 Big Sexy Deli on 3. sisällä. Kääntää nyt toiselle radalle, kun kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja 6,5 metriä matkaa maaliin. 3 Big Sexy Deli etenee vauhdilla kärkihevosen tuntumaan. 3. puolikkaan väliajaksi saadaan 21.0, eli edellinen tonnia ajettiin 2:1. Avauspuolikka siis 11, ja nyt on jälleen vauhtia, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy. 5 Graceful Swamp jatkaa kärkipaikalla. 3 Big Sexy Deli on puolittain sen rinnalla. 6 Tornapull toisessa ulkona. 1 Artti Kelsa seuraa jo. Ja 4 Sunrise Surprise on 3. sisällä, 300 metriä matkaa maaliin ja 5 Graceful Swamp lisää kärjessä vauhtia. 1 Artti Kelsa pysyy vielä vauhdissa kohtuullisesti mukana, ulkoa tulee 6 Tornapull, loppusuoraan tullaan ja 5 Graceful Swamp johtaa 5 metrillä 300 metriä matkaa maaliin ja Erkane on ylivoimainen ja pelaajien luottamuksen arvoinen. 1 Artti Kelsa on 2. 3. kiri 6 Tornapull, 1. on 5 Graceful Swamp. Neljännessä lähdössä kolmivuotistähdessä viimeinen puolikas aikaan 11.5, Sista Femmermeter 11.5. Ja nyt on 10 minuuttia. Lähdön 5 esittelyyn defileering om 10 minuuttia. Lähdön 4 voittajaksi vahvistaen 5 Graceful Swamp. Ari Moilanen kilometri aika 16.0.
Täällä on sopivasti virtaa varsassa vielä lähdön jälkeenkin, mutta Ari Moilanen, raportti kertoo, että oli mairea hymy ollut naamalla jo lämmityksen jälkeen. Mitä siinä vaiheessa ajattelit? No ei, kyllä tämä heti oli kyllä tosi makeen tuntunen hevonen, että liikkuu helposti ja juoksee eteenpäin, että kyllä tämä, täällä luulisi, että kyllä on hyvä tulevaisuus, jopa terveenä saa olla. Tänään tuossa avauspuolikkaalla joutui kuitenkin jo vähän urheilemaan. Kerro siitä kellopaikan hakemisesta. No ei se oikeastaan joutunut, vaikka vauhti oli 11, että hevonen vaan pyöritteli korvia ja se meni kyllä tosi kevyesti. Sen jälkeen aika fiksusti sitten rauhoittui siihen. No tämä on kyllä fiksun tuntunen hevonen, että sitten rauhoittui hyvin ja vaikka sieltä sitten Olli lähti tulemaan rinnalle, niin ei se lähtenyt sillekään mitään törmäämään ja vastaamaan vasta sitten, kun mä annoin sille menoluvaa, että tämä on. Paljon tuntuu, että tämä on ikäisiä kyllä vanhempi. Fiilistele, vie vähän loppusuoraan. Ei siinä mitään muuta kuin annettiin tulla, että hevonen tuli ihan vaivattomasti kyllä korvia pyöritelemään. Nautiskeluksi meni. Näin teki. Onnittelut. Kiitos. Kysyn Ari Moilanen, tahdotko sinä, että sinä minua aviovaimoksesi saa, mutta ajaa tällä hevosella Biofarmikupin karsintaa ja loppukilpailua? No kyllä mä valitsen sen Biofarmikupin karsinnan. On se kova. Ja voittajakehään on saapunut neljännen lähdön nuorten sarjan kolmivuotistähden voittanut. Samalla 65 pelin avauskohteen ensimmäinen voittaja viisi Graceful Swam pohjaksissaan Ari Moilanen. Erkki Pekka Mäkinen omistaa, Pekka Mäkinen kuolinpesä Tampereelta omistaa ja Ari Takaneva on kasvattanut. Graceful Swampille uran kuudenteen starttiin jo neljäs voitto ja hienolla keula soololla ajalla 16.0. Se on myös kolmivuotiaan Norin uusi ennätys. Oikein lämpimät onnittelut. Voittajaa onnittelemassa Vermon kanta-asiakas Hanni Visunen. Ja Graceful Swampin hoitajana toimii Ilona Mäkinen. Tässä Graceful Swamp kerää Ari Moilasen lähtee vielä kunniakierrokselle. 11 avasi ja 11 lopetti ja helpon näköisesti vieläpä siihen päälle, joten hyvä tulevaisuus lienee tällä kolmivuotis Orilla edessä. Tänään voit tosiaan ajalla 16.0. Oikein lämpimät onnittelut. Vielä kerran. Tulerassuslähdössä 4 kuuluu 5 Graceful Swamp, 1 Arctic Elsa, 6 Torna Bull, 5-6 Onyx Feldeni Mall. Esittelyyn takaa 5 minuuttia, defileering on 5 minuuttia. Tulokset lähdöstä 4. Tulokset siis lähdöstä 4 voittaa 5 Graceful Swamp, Ari Moilanen kerroin 1.23. Se kertoimet 1.14 ja 2.02. Kaksari kerroin 4,77 ja lähtövaihto 13 570 euroa. Ja näin polkaistiin käytiin illan Toto 65 peli. Ensimmäisen Toto 65 pelin vaihto tänään 235 175 euroa ja 70 senttiä. Ja 65 polkaistiin käytiin Rivin Pankin numero 5 Graceful Swamp-voitolla. Sen peliprosentti olivat 80,6 arvoa. Ensimmäisen kohteen jälkeen on